Morjes. Mä oon Kimi, helsinkiläinen valokuvaaja ja pakureissaaja. Tervetuloa jälleen tien päälle. Ollaan tässä matkalla tonne Kanta-Hämeen, itseasiassa Lopelle. Ajellaan aika tuohon Räyskälän ilmailukeskukseen. Mä en ole koskaan käynyt kattoo sitä sen tarkemmin. Mä oon annut fillarilla sen ympäri ja ollut siinä lähellä monta kertaa yötä, mutta mä en ole siellä itse keskuksessa koskaan pysähtynyt, niin mä ajattelin, että mä käyn nyt tässä matkalla katsomassa sen. Mä oon menossa nimittäin työkeikalle tonne Pääjärvelle ja Kissanniemeen ottaa muutamia valokuvia. Nyt sataa tällä hetkellä, mutta huomiselle on sääennuste. Puolipilvinen sää, joka on aivan optimaalinen muutamaan tämmösen maisemakuvan ottamiseen. Räyskälä lentokeskuksessa ollaan. Eihän täällä hirveästi mitään oo. Näköjään. Käsittääkseni tää kuitenkin on ihan vielä lentokone käytössä, aktiivisessa käytössä. Täällähän just putosi joku koe, niinku tämmösellä myyntitapahtumaan liittyvä koelennolla ollut kone mai. Täällä on näköjään ravintola. Ravintola Haukkalampi. Vähän sen näköinen, että ei ole hetkeä ollut. Ehkä tää kesällä auki. Pikkasen semmonen kuolleen oloinen paikka tällä hetkellä. Käydään katsoa tuohon lento tälle kiitotiealueelle. Itse lentokenttäalueelle. Näköjään ei toi mikki pois tuohon mukaan kuulee. Täällä on lennonjohtotorni. Ja lentokenttä. On muuten syksyinen kolee sää. Ajatus tehdä tänään kokkaallakin tuossa iltasella, mutta jos tää sää on tämmönen, niin mennään jonkun helpomman kaavan mukaan ja siirretään se varsinainen kokkailuprojekti huomiselle. Vähän uutta systeemiä, mitä en ole autossa koskaan aikaisemmin tehnyt. Ruoka ei ole mikään uusi juttu, vaan se on ihan yleisesti tiedossa oleva, helppo valmistaa, mutta en ole autosta koskaan tehnyt. Mutta eiköhän tästä lähdetä jatkaa matkaa, niin pääsee sinne yöpaikkaan, kun tulee pimeä. Kello on jo sen verran, että alkaa päivä hämärtää. Kohta saapuu pimeys. Viisi saaja ei saa tehdä. Eikä minulla ole edes ketään keneltä kysyä. Näkyykö videolla, mutta siellä on 4 hirveä. Tuolla yksi oli tossa tiellä, kun tuli juoksi tonne mettään kavereittensa luo. Kohteessa ollaan Lopella. Lintulammi on tää paikka, mihinkä kurautin. Se menee toi tie ihan lähellä, mutta vähän veikkaan, että kunhan tästä ilta pimenee, niin liikennekin vähenee. Kello on nyt 4, niin tuossa varmaan jotain pientä liikennettä on, mutta
Täällä ollaan. Onpa syksyinen tunnelma. Todella syksyinen tunnelma. Olin tässä kesällä, tai itse asiassa taisi olla jo alkusyksyä, kun kävin kuvaamassa tuolla Torronsuolla ja Pääjärvellä ja muualla. Tein sitten tässä videonkin, voin linkkaa sitä tänne loppuun. Niin silloin mä kävin tässä, tai en mä itse asiassa linkkaa sitä, mä linkkaan toisen videon, mikä on kuvattu tässä, koska mä olin hippukoiran kanssa tässä tekee hodareita, ja tein siitä videon, niin laitan tuonne loppuun linkki. Kattokaa ihan loppuun asti siis video. Niin mut nyt olin alkusyksystä täällä ja kävin uimassa ja muuta. Nyt ei tämän mieli mennä uimaan. Se on aika paljon syksyisempi fiilis. Mutta ihan jees. Täytyy mennä varmaan laittaa auto silleen niin kuin jonkunnäköiseen järjestykseen ja asettua niin sanotusti taloksi. Tässä tulee pitkä ilta. Jos tää ilta tai jos tää sää pysyy tämmösenä, niin jökkiä tuolla autossa. Hirveästi tässä ulkona ei viitti istuskella ja aikaa viettää. Mutta katsotaan, ehkä tää paranee, niin voi tehdä vaikka tulet, mulla on se siirrettävä tämmönen nuotiopohja mukana, niin siihen voi tehdä grilliin ja näin päin pois. Mutta näet laittaa itteni tonne asunnoksi tonne autoon. Laitaisi vähän valoa tänne mökkiin, niin näkee vähän puuhastella. Huhhuh. Melkoinen syksy. Mut kyllä tää tästä niin sanotusti iloks muuttuu. Huomioksi on luvattu, anteeksi, korjaa. Ei luvattu mitään. Ennustettu. Puolipilvistä säätä. Tuuli kenties hieman tyyntyy. Se olisi mulle ihan hyvä, koska mun tarvitsisi huomenna lennättää siellä droneen. Tämähän on semmoinen mesta, että tässä nyt ei vitti lentää. Tää räyskälä, tai eikä saakkaan varmaan lentää. Koska tuo räyskälän ilmailukeskus on niin lähellä tässä. Niin. Se ei sinänsä haittaa, että nyt on vähän tämmönen tuhnu sää ja tuulinen sää. Mut. Joku laittoi viestin, niin mennäänpä katsomaan, mitä sieltä tuli. Nyt on testistä rakenteluvideolla näkynyt kamerakiinnitys. Tää toimii ihan näppärästi täällä autossa. Kuten näette, niin mulla on pää katossa kiinni. Ja joku saattaa miettiä, että minkä ihmeen takia oot rakentanut niin korkean sängyn, että pää ottaa kattoon kiinni. No minäpä kerron. Se johtuu siitä yksinkertaisesta asiasta, että halusin, että sekä WC-pönttö että jääkaappi mahtuu tonne sängyn alle. Ja se menee sinne, kun ne menee sinne niinku just, aivan niinku, siinä on sen verran tilaa, että ne saa sieltä ulos. Olisiko tossa vessan kannen ja sängyn pohjan välissä, niin mä sanoisin, että siinä on 4 mm tilaa. Sen verran, että ton terassimaton kanssa, niin just saa sen kingerettyä sieltä ulos. Eli pakon sanelema juttu, ei voi mitään. Sen takia istutaan täällä pääkatossa ja sen takia mä yleensä istun tuossa kartanlogian tuolissa, tässä apukuskin tuolissa, koska tässä ei ota pääkattoa kiinni. Sen takia on myöskin tärkeää, että tämä tuoli kääntyy. Toki se, että tämä kääntyy, niin tähän tulee ihan valtavasti lisätilan tuntua. Fyysisestihän tämä lattiatila ei luonnollisesti muutu miksikään, mutta tämä tuntuu paljon tilavammalta. Niin. Se on hyvä juttu. Plus, että tässä on hyvä ottaa niin sanotusti iisisti. Varsinkin tämmöisinä syksyiltoina, kun täällä autossa tulee vietettyä yllättävän paljon aikaa. Niin tää on oikein mukava. Thank you.
tehdään tämmönen hyvin simppeli kanaleipä. Mulla on himasta paistettua kanaa, mitä ei voinut jättää, koska se ei olisi oikein jaksanut enää paria päivää tuolla kotona. Niin tehdään siitä tämmönen vähän tuhdimpi leipä. Noin, työtetään tonne vähän majoneesia, jos täältä tulee. Sit laitetaan kanaa vähän reilummin. Pieni maistiainen. Niin se on ihan hyvä. Sitten koska juusto maistuu itselläni, niin laitetaan sinne pari slaissia juustoa. Ja sitten vielä pikkusen suippupaprikaa. Sitten lyödään luukku kiinni. Noin. Jotenkin tosi kolee toi sää. Käy niinku oikeesti silleen luihia ytimiä. Mä en hirveen helposti palele. Nyt jotenkin tuntuu siltä, että ottaa toi kylmyys oikein koville. Mut voileipä on oikein hyvä. Se ei saa olla nyt tän illan ruoka, muuta ei jaksa tänään tehdä. Tää huomenna panostaa vaikka lounaaseen noitten kuvausten välistä jotenkin sovittaa silleen ehkä tämmönen late lunch -tyyppinen ratkaisu. Niin taas saisi valoisessa kokkaa ja B todennäköisesti pienessä auringonpaisteessa tai ainakin puolipilvisessä säässä, niin se helpottaisi nimittäin. Tää vähän tää pimeys on semmonen, varsinkin näin niin kuvaamisen kannalta, niin ei tule niin nättiä kuin haluaisi. Mutta en valita. Mä oon tosi onnen. Täällä on tosi tunnelmallista. Lämpäri nakuttaa hissukseen. Tuolla höhkii lämmintä ilmaa. Autossa on mukava lämmin. Täällä tarkenee vallan mainiosti. Ulos kun menee, niin vähän syksyinen tuuli vihmoo ja tuuli huojuttaa puita. Mä en osaa näistä puhua. Ja kuuluu sinne pieni humina tuolta ja tässä järven rannalla. Mikäs täällä on ollessa? Niin kuin aivan jumalattoman kodikasta, voisi jopa sanoa. Kohta mä löydän tästä vähän noita kattovaloja pois ja jää vaan noin niin sanotut keijukaisvalot tonne katorajaa päälle. Niin ai että, pistä äänikirja pyörimään, heitä tuohon potsalojoon pötkölleen ja nautiskele elämästä. Niin kyllä kelpaa nimittäin. Jos haluat äänikirja diili itsellesi, niin mulla on tuolla BookBeatin linkki, mitä kautta sitten saa. Mä en muista nyt, oliko nyt 45 päivää kuuntelua, jos ei ole aikaisemmin siis ollut. Yksityiskohdat löytyy tuolta kuvauskentästä. Siitä ei niin kuin mulle oikeastaan mitään suurta iloa tuune. Komissiot on niin olemattomia, mutta sä saat, jos et ole aikaisemmin käyttänyt, niin saat reilusti ilmaista kuunteluaikaa. Niin suosittelen. Mä kuuntelen tällä hetkellä tällaista kirjaa kuin mikäs tämä nyt oli, Rikoksia ja rakkautta, Hanna Herttelin ja Heidi Holmaluoman kirjoittama kirja. Ja tämä kertoo tuosta Hanna Herttelin elämästä, ja Hanna Herttel on siis oli Nakki Tramberin, Janne Tramberin vaimo, silloin kun tämä rikollinen elämä oli niinku vauhdissa. Ihan mielenkiintoinen kuulla myöskin story tolleen niinku puolison kantilta, nimittäin ne Nakin kirjathan mä oon kaikki kuunnellut pois, vaan tämmönen, voisi sanoa, että true crimea kuluu, kaikki mitä löytyy, niin kuluu. Ainut mitkä on, niin on lapsiin kohdistuvat silloin, kun esimerkiksi tää Vilja Eerika ja sitten se Koskelan nämä teinimurhat, niin ne käy liikaa tunteisiin, niitä mä en oo kuunnellut, mutta muuten kaikki tää järjestäytynyt rikollisuus ja muu, niin ne on kaikki kyllä kuunneltu.
jotkut kirjat jopa pariin kertaan, koska ne on ollut niin hyviä. Mutta tsekkaa sieltä kuvauksesta, jos inspiroidut äänikirjahommista. Mä jatkan täällä nyt leivän mussuttamistani ja illanviettoa täällä pakussa. On sit niin tunnelmallista, ettei mitään järkeä. Tasassa. Silloin sitä mietti, että kaikki muuttuu paremmaksi, kun saa koulun taas loppuun ja Janne pääsee pois. Ainakin sitä halusi uskoa niin. Piti olla jotain, mitä kohti mennä. Vertaistukea olisin silloin kaivannut paljon enemmän. Ihmisiä, joiden kanssa keskustella ja jakaa kokemuksia. Hoho, ja se taitaa olla aika siirtyä yöpuulle. Aamun ohjelma on se, että ajattelin herätä tai nousta pikkasen ennen auringon nousuu siinä kohtaa, kun alkaa vähän valoa tulee luontoon. Ja keittää aamukahvit, jogurtti, ruisleipä, ihan basic aamiainen, ei mitään kummallista. Ja sitten lähden tien päälle, tästä joku parikymmentä kilsaa tonne Pääjärvelle. Mä nyt en ole varma vielä kumpaan mä menen ensin, Pääjärvelle vai sinne Kissaniemeen, jompaan kumpaan. Katsellaan sitä sitten aamulla, mutta normi aamiainen, kahvi, ruisleipä, jogurtti, sen jälkeen Van Dieselin tulille ja vitosta tupaa ja vetoja niin sanotusti. Joo, mutta me ei palata aamulla aamiaisen parissa, mä menen nukkumaan, hyvää yötä. Huomenta. Se olisi sitten aamiaisen aika aloittaa uusi päivä ja hyvällä meiningillä. Ja kuten sanottu, niin tänään mennään semmoisella hyvin simppelillä aamiaisella. Ihan kuin himassakin arkiaamuna, niin perusmeininki roimasti. Tummapaahtoista kahvia. Vähän voileipää ja silleen. Ei siis mitään maata mullistavaa. Mutta mä keittelen tästä nyt kahvit ja teen voikkoleivät. Jokuhan saattoi eilen jo kuvatuista kamoista huomata, että mulla ei ole jääkaappia tällä hetkellä autossa, vaan mulla on toi Yetin tollanen Tundra 35 kylmälaukku. Halusin ihan testaa sitä, koska näillä kelellä jääkaappi on vähän turha. Sitten kun sitä käyttää tälleen päivän kerrallaan, niin sitä pitäisi kuitenkin aina mielellään jättää auki, koska se rupeaa, sinne kuitenkin valuu ja putoaa aina vähän jotain. Niin se rupeaa homehtuu. Ja viimeksi kun mä jätin sen kansi kiinni, omasta mielestäni siellä ei ollut yhtään mitään siellä pohjalla. Ja avasin sen 3 päivää sen jälkeen, niin siellä oli hometta. Jotain homehtunut sinne, että se piti putsata sitten. Plus, että niissä tulee jossain kohtaa käyttölämpötilatkin vastaan, että kovilla pakkasillahan sitä ei saisi ainakaan käyttöohjekirjan mukaan käyttää. Edellistä kaappia mä oon kyllä käyttänyt, eikä siinä ollut mitään probleemia, mutta en tiedä miten tämän kanssa. En haluaisi rikkoa Dometicin kaappia.
Niin testaa nyt. Mulla on vaan siis tuolla 3 tavallista pientä kylmäkalleja. Ja laitoin ne sinne eilen. Sen verran esiviileäsin kylmälaukkuun, että se oli autossa kansi auki. Autossa oli 6 astetta lämmintä. Se oli siellä 2 tuntia. Sitten löin sinne kylmäkallet, safkat, luukku kiinni. On käyttänyt normaalisti. Äsken mittasin, niin siellä on 3,7 viileitä edelleen. Eli täysin jääkaappi käyttöne. Ja sitten mietin sitä, että jos mä laittaisin sinne niin kuin oikeasti kylmäkallet, niin kuin kuuluisi olla vähän enemmän, niin just tämmönen päivän 2 reissu, mä saan hyvin sinne safkat, pysyy ihan varmasti kylmänä. Ja itse asiassa kohta, kun alkaa talvi niin ja pakkaskaudet, niin ei tarvi varmaan siitäkään määrää kylmäkalleja. Ne toimii kyllä oikein hyvin. Plus sit, kun se, jos jättää auton ilman lämmitystä, niin toihan eristää niin hyvin, että mikä ei myöskään jäädy siellä. Semmonen testi. Ja se menee tuohon jääkaapin paikalle aika näppärästi, että on just sopivan kokonen, niin oikein hyvä juttu. Sen verran piti kyllä nyt rentoutua tähän aamiaishetkeen, että otin oikein Nemon keinotuolin tänne ulos ja kattelen tässä tonne suht tyynelle lintulammille ja täällä rupeaa päivä vähän kirkastua ja taivas selkenee. Lupaa ihan hyvää kuvauksia ajatelle. Itse asiassa nyt rupeaa olla aika optimaalinen. Ei tarvitse olla ihan missään nimessä ihan pilvetön taivas, mutta että nyt olisi täysin sysiharmaata, niin jeesais kyllä. Mä luulen, että mä ajan sinne Kissaniemeen nyt ensin, kun se on kauempana. Sinne on se vähän reilu 20 kilsaa, niin töötetään sinne eka ja sitten paluumatkalla, niin käydään vielä siellä Pääjärven virkistysalueella ottamassa muutama ruutu. Sitten tiedän, menkö kotiin vai jäänkö vielä yöksi jonnekin. Saa nähdä. Vähän on hailakat opasteet. Mutta Kissaniemen virkistysalue Tammela ja Hämeenlinnan rajamailla Kanajärven rannalla.
Hämeenlinna Forssaa matka on 30 kilsaa. 8 hehtaaria kilsa rantaviivaa. Kanajärvi on erämainen Hämeen järviylängön järvi, jonka pinta-ala on 137 metriä merenpinnan yläpuolella. Ja Kissaniemen vastapäätä sijaitsee Kanajärven talonpoikaismuseo ja Kanajärven isosaari eli Ryssän saari on valtion omistama luonnonsuojelualue. Selvä homma, ei kai siinä. Vaihdan toiset housut ja pakka kamerarepu ja sit se on muuta kuin polulle niin sanotusti. Sitten lähti kävelyliikenteeseen. Tännehän menee ihan tämmönen selkeä polku. Tuossa kartassa tosin ei ollut mitään polkua merkattu, mutta tuosta se tieltä lähti parkkiksen kohdalta käytännössä. Niin seurataan nyt tänne semmoiseen suuntaan, missä oletettavasti on toi tulipaikka, mitä me tarvitaan nyt tähän. Ruvetaan ilmeisesti lähestymään kohdetta. Ja tästä on paristaa metriä tuosta parkkipaikasta. Täällähän on puusee, tulipaikka. Tää on oikein todella kivan oloinen paikka. Tää on tosi hieno mesta. Se on ihan suht onnekas saa olla, että saa tehdä töitä tämmöisissä paikoissa. Vau, wow, ihan sikahieno paikka. Eikä siinä, puretaan kamat repusta ja löydään kopteri taivaalle. Alkaa nimittäin työn tekeminen, eli duunin paiskominen. Pimpom. Ja siellä pillikin vielä, tehtaan pilli. Sanotaanko näin, että ihan ok työpäivä. Tässä ottelee, että tuossa nokipannussa niin rupeaa vesi kiehumaan ja otan sitten siitä muutaman kaatokuvan vielä ja sitten lähdetään suuntaan kohti Pääjärveä. Tämä on tällaista. Yrittäjän arki. Kivinen, mutta puhelin piippaa. Taitaa olla itse asiassa asiakas. Mä lähetin sille esikatselukuvan tuosta, minkä otin dronella. Näette sitten ehkä kenties toivottavasti näitä tuolla luonto.fi-palvelussa jossain kohtaa. Mutta joo, tämmöstä on välillä parhaimmillaan työn tekeminen. Ja tätä olisi joka kerta, jos kaikki keikat olisi tämmösiä, niin mä en varmaan maltaisi nukkua ollenkaan, kun mä haluaisin vaan tehdä näitä. Tämä on niin siistiä. Ulkona tulet kuvaamista omaan rauhalliseen tahtiin. Lokaationvaihto, kokkailuu, pakueitä. Niin on kyllä ihan siis aivan sairaan makeeta. En muuta sano. Ihan törkeä siisti. Parempaa kuin lottovoitto. Sen voin sanoa. Jos saisin tehdä tämmöisiä duuneja jatkuvasti vaihtoehtona voittaa peruspotti 1 000 000 euroa lotossa, niin mä ottaisin tämän. Ei mitään kysyttävää. Ei kahta kysymystä. Koska näitä duuneja mä teen tätä vapaa-ajalla muutenkin. Nyt mä saan tehdä tätä työkseni. Ihan tämän ihan luksusta. Toki kaikki keikat ei ole tämmösiä. Tää on hyvin harvinaista. Todella harvinaista, mutta sen takia ehkä tästä vielä nauttii sit vielä enemmän. Ihan mahtavaa. Nyt vikat kuvat ja sit kohti autoa. Näistä on palattu takaisin autolle pikkusen savun tuoksusena ja kosteus lähtenyt tuolta infotaulustakin pois, niin näkyy. Tämä on joku myy polttopuita, jos kaipaatte, niin tulkaa katsoa numero tästä. Kissaniemi Hämeessä, onko nyt kanta Hämettä, niin vahva suositus, erittäin miellyttävä paikka tämmöiselle päiväretkelle ja, tai tämmöiselle vaikka iltanuotiotulistelulle ja miksei vaikka riippumatto yöllä. Telttapaikkoja en nyt katsonut. Mä luulen, että vähän huonosti on, mutta ripparin ainakin saa tonne. Ja voi sitä vetää cowboy campingia taivasalla, jos on niinku kova jatka. Ite en oo. Mä nukun pakussa. Pääjärven parkkipaikalle päädytty.
sinänsä vähän vekkuli, että täällä ripsii vettä, vaikka sääennuste ei sellaista tarjonnut semmoista vaihtoehtoa ei sitten ollenkaan. Eikä pitäisi sääennusteen mukaan tai havaintojen mukaan nytkään sataa, mutta joko mulla on niinku puhjennut vakava skitsofrenia, aistiharhoja tullut, mutta on tuulilla, siinä kyllä tippuu vettä ja tippui tuossa ajaessakin aika reilusti. Niin. Tämä on varmaan hetki aikaa odotella ennen kuin lähtee kuvaamaan dronella, että pystyy pikkutihkusateessa kyllä lentämään, mutta parempi olisi tietty kuvan kannalta, että ei sataisi. Niin ehkä tässä tauko paikallaan. Mietin yhtä vaihtoehtoa, että lounassa voisi olla yksi niin kuin mahis tehdä tähän kohtaan, mutta vielä ei mikään sellainen akuutti nälkä, niin täytyy vähän pohtia nyt, miten tässä sitten operoi, mutta ainakin pieni aikalisä tuli nyt tähän kohtaan, jos ei muuta. No mä ajoinkin nyt tähän tämmöiselle pienelle pistolle ja mä käyn tekemässä kuvaushomma ensin ja sitten katsellaan, missä sitä lounasta rakennellaan ja tehdään työt ensin alta pois. Varmaan menen tuohon Pääjärven parkkikselle sitten tekemään lounasta sen jälkeen, tuolle niin sanotusti varsinaiselle parkkikselle, mutta käydäänpä kuvaamassa ensin. On sanottava, että tämä Hämeen seutu täällä on kyllä yksi meikäläisen ihan semmosia niinku lempimestoja. Tai tämä koko alue. Täällä on ihan valtavasti pieniä järviä, pieniä lampia. Paljon retkeily niinku rakenteita, retkeilyinfraa. Helposti saavutettavissa. Suht lähellä tietysti himaa, mikä on aina hyvä juttu. Ei tarvitse ajaa niin kuin satoja kilometrejä, vaan se satanen riittää. Ja hyviä puskaparkkejakin. Yllättävän paljon. Niin on kyllä jees. Katos, tämähän onkin... Onkohan se laavu jo tuolla? Mä tässä on semmoinen laavumesta, mihinkä mä oon menossa. Siitä muistikorttityöt tässä täyteen. Niin, tämmöiseltä laavupaikalta olisi tarkoitus sitten nostaa kopteri ilmaa ja kuvata tuolta järveltä sitten tänne virkistysalueelle päin. Tästä dallaillaan sinne ja nautiskellaan samalla maisemista. Tämä on tosi kaunista kyllä. Tämmöistä sammalmaastoa. Täytyy varmaan palatessa ottaa muutama stilli vielä. Ihan kamerallakin tästä paikasta. Voi vitsi. On kyllä kivaa. Tänne pitää tulla kyllä joskus tulistelemaan. Ehkä yöksi. Laavuyö. Mikäs sen parempaa? Täällä on puita. Hyvän näköinen setti. Tuolta näkyy itse laavu. Vau. Wow. Tästä sanotaan. Pääjärven virkistysalueen vanhat käymälät on poistettu käytöstä ja ne on korvattu uudella pysäköintialueella sijaitsevalla käymälällä. Eli täällä kartan mukaan tässä laavulla on huussi, mutta se ei ole täällä, koska se on otettu pois. Mutta ei se mitään. Nyt mä rupean tekemään töitä, enkä lässytä sen enempää, niin kopteri taivaalle niin sanotusti. Sillä viisi. Tuo työt tehty. Tein nyt semmoisen rajun ratkaisun, että mä lähdenkin jonkun toisen mestan tästä. Tuossa on muutama tommonen puskaparkki. Yksi, missä mä yhdellä videolla jo olinkin aikaisemmin tuossa tänä vuonna. Jos ei muut natsaa, niin mennään sinne. Saa olla vähän enemmän rauhassa. Eikä tarvitse olla tuollaisen parkkiksella tien varressa. Niin mennäänpä sinne tekee ruokaa. Ja sit katsoa, mitä elämä siitä lähtee eteenpäin rullaamaan. Vamos!
Tänään nimittäin tehdään pizzaa. Mulla on tuohon Kadakin keittiömme tuollainen pizzakivi, jota mä en ole koskaan käyttänyt. Ja mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki testata se. Nimittäin meillä viikonloppuna nähtiin pakureissajien kanssa ja tehtiin pizzaa. Multa jäi sieltä pikkusen ylitte noita pizzatarpeita. Tämmösiä, ei ole kauhean hyviä, mutta oli sopivan kokoisia tämmösiä pieniä valmispohjia. Niin ne menee tuohon Kadakin kivelle tosi nätisti. Eli pannaan keitin lämpimään ja sitten lähdetään siitä rakentelemaan pizzaa. Aloitetaan homma silleen maltillisesti yhdellä botnella. Ja jos se natsaa, niin lähdetään siitä sitten rakentaa seuraavaakin. Eli täältä löytyy vähän tomaattikastiketta. Tää on mutti tämmönen, missä vähän chiliä mukana. Ei kyllä hirveästi maistu, mutta periaatteessa on. Sitä tuohon noin. Sitten mä oon koulukuntaa, että mä haluan laittaa juustot alle. Tää on tällainen joku miksi, tai itse asiassa tämmönen Meksikan miksi. Tää oli pakasteesta himasta. Tää on jäänyt siitä siltäreissulta ylitte juustoa. Sitten laitetaan Louisiana salamia. Tässä tulee vähän tämmönen cross-keittiö meininki nyt, että ihan ei ole uskollisia millekään maan osalle tai ruoka-alueelle. Sitten röitetään suippopaprikaa vähän. Päälle, noin. Nyt me rupeaa olemaan täällä lämpöä sen verran, että sujautetaan meidän rieska tonne tulille, hattu päälle. Sitten odotellaan, kuin meidän käy. Sitten päästäänkin maistaa. Taas tosta jäi toi pizzaleikkuri kaupan hyllylle. Niin. Messermeisteri Adventure Chef veitsi toimii mainiosti. Tämähän jumakautta toimii. Todella rapea pohja, kuten näkyy. Mä tykkään rapea pohjasta pizzasta. Ja tää on ihan täydellinen. Mahtavaa. Miten talvella tommonen lämpii sitten. Vuodat menee ikuisuus, mutta tälleen niin kuin kesäkäyttöön. Mä olin ajatellut, että on ihan turha aparaatti, mutta ei saakeli. Tämähän on todella hyvä. Joo, oli oikeasti todella hyvä toi pizzahomma. Ihan fiiliksissä, koska toi on kuitenkin sitten semmonen suht easy ruoka tehdä, mistä tulee tosi vähän tiskiä. Niin se toimii tälleen extempore reissulla varsinkin niin tosi hyvin. Raaka-aineet ei ole kalliita. Usein löytyy siis täytteet himasta sen, kun ottaa vaan kaapista jotain. Hakee pizzapohjat ja keitin matkaa ja siitä lähtee pizzat naamariin. Oikein hyvä juttu. Tosi kiva juttu. Hyvä, että vihdoin viimein testasin sen. Mutta jos joku kaipaa tuommoista seikkailukokkiveistä, niin mulla olisi verkkokaupassa yksi tuommoinen setti, missä on kotelo, veitsi ja leikkuulauta, niin huntilla. Ja erikoishintaan se jäi vähän niin kuin käsiin. Niin sen saa sieltä vielä, ehtii vaikka joulupukin konttiin laittaa mieli tietylle tai miksei vaikka itselleen. Voin sitä itselleenkin joululahjan hankkia, itse ainakin aion niin tehdä. Joo, sieltä löytyy myös, jos haluaa, niin vähän paitaa ja tuommoista, mutta ei kannata ottaa paineita. Ne on siellä vaan niin kuin tyrkyllä, en ole mitenkään yrittämässä työtätä semmoista
maailmaa täyteen erilaista mainostekstiiliä, mutta jos haluat Hobo Sapiens -paidan, niin sieltä löytyy hobosapiens.fi-sivulta. Ottakaa myös hei Instagram-seurantaa. Hobo Sapiens Kim Ohman löytyy sieltä. Linkki löytyy myös tuolta kuvauksesta ja tässä varmaan tässä ruudussa näkyy osoite ja kaikkea muuta mukavaa. Niin se päivittyy vähän aktiivisemmin kuin tämä YouTube, joka nyt on kyllä mukavasti päivittynyt aika tiuhaan tahtiin tämäkin. Olen koittanut tööttää kontsaa ja nyt on itselle semmoiset mieluisimmat retkeilykelit tai reissukelit vielä, niin että mikäs tässä on touhutessa. Ja hyvällä fiiliksellä. Ollut kiva tehdä videoita niin kuin silleen, vähän säännöllisemmin. Jotenkin löytynyt semmoinen uusi tekemisen ilo, joka on aina mukava asia tältä pohjalta. Ja hei, kiitos kaikille teille kuudelle tällä hetkellä, kun tätä videota nauhoitan, jotka olette liittynyt kanavan jäseniksi. Olen todella kiitollinen siitä, että näette sen asian tärkeäksi, että tuette kanavaa tämmöisellä pienellä kuukausimaksulla. Ja se on tosi iloinen asia. Kenenkään siis ei todellakaan tarvitse liittyä jäseneksi. Nämä videot tulee näkyville kaikille. Ne toki tulee jäsenille tietyn tason jälkeen pikkasen muita aikaisemmin. Tai oikeastaan heti, kun mä oon saanut ladattua tuonne Googlen palvelimelle, niin tärähtää sitten näkyville tämmöiselle, että oliko nyt tokasta jäsenyystasosta ylöspäin, niin siitä näkyville, mutta muut sitten katsoo silloin, kun nämä sunnuntaisin tulee julki, niin näkee sitten silloin niitä videoita. Eli ei ole pakko liittyä jäseneksi nähdäkseen näitä tämmöisiä viikoittaisia tai näitä tämmöisiä pidempiä videoita. Jotain saattaa tulla sitten lyhyttä pätkää ja muuta spessuna vain jäsenille, mutta nauttikaa jäsenet niistä. Ja jos haluaa joku liittyä, niin be my guest. Jos et halua, niin oikein hyvä se on sekin. Kiva, kun kattelet. Ja jos jaksat, niin käy kommentoimassa tonne jotain, vaikka jotain hölmöä, jos siltä tuntuu. Tai heitä joku reissuvinkki tai jotain omia fiiliksiä. Kaikki kelpaa. Ja tykkäykset auttaa aina videota pärjäämään paremmin täällä YouTube-kentässä, niin niitäkin otetaan vastaan. Mutta mä otan nyt vastaan semmoisen homman, että mä pakkaan kamat. Pakkaan itteni tonne autoon, otan tuolta takaluukun herkkulaatikosta yhden tommosen Marsh-keksin ja suuntaan kohti Helsinkiä. Me nähdään seuraavan videon parissa, mutta on mukaan sitä ennen. Nähdään tien päällä. Morjes!